Ja nyt Joensuuhun, jossa on mitelty sillan rakennustaidoissa. Lähtötilanne oli tämä. Kilpailijoille annettiin 12 metriä honteloa rimaa ja 100 millin pullo puuliimaa. Tänään sitten testattiin, kenen silta kestää painavimman kuorman. Se on vain sentin vahvuista onnetonta risua. Rakenna nyt näistä satoja kiloja kestävä silta. Risujen valinnassa ratkeaa jo paljon. Mahdollisimman tiheisyistä saa. 6 rakennusalan opiskelijaporukkaa on suunnitellut siltoja jo kuukausia. Nyt lujuuslaskelmat pannaan täytäntöön. Sahataan ja viilataan, hiotaan ja mitataan. Yliopiston fysiikan opiskelijoilta löytyy salainen ase, joka surisee. Tänään Joensuun rakennusmessuilla oli tilinteon aika. Ensimmäinen silta ei kestä edes 100 kiloa. Toinen ja kolmas särkyvät saman tien. Kilpailusta tulee fyysikoiden ja insinöörien ottelu. Fysiikan opiskelijoiden silta kestää helposti 200 kiloa. Silloin alkaa rehvastelu. Paljonko pannaan seuraavaksi? 50. Silta kestää 260 kiloa, kunnes risahtaa. Aiotteko korjata sen? Joo, me korjataan. Tää tulee tonne Joensuun yliopiston metrian aulaan sitten näytteen. Ainakin vähäksi aikaa, sen jälkeen sen bunkkeri. Ammattikorkeakoulun rakennusinsinöörit lastaavat sillan alle 285 kiloa ja se riittää. Hökötys kestää ehjänä sääntöjen vaatiman 15 sekuntia. Mistä se petti? Puristussauvat nurjahti sivulle päin. Särkyykö se niin kuin kuvittelitte? Kyllä. Tätä voi kokeilla kotona. Oma paino on aluksi hyvä tavoite sillan kestävyydelle. Tai sitten ei kokeilla. Ei, pitäisi ehkä osata vähän laskea. Ei ole lyhyen matikan ihmisten hommia. Ei. Inka saapuu seuraavaksi kertomaan päivän urheiluista. Meiltä näkemiin. Näkemiin.